aurinko kun päätti retken, siskoistaan jäi jälkeen hetken päivän säde viimeinen. Hämärä jo metsän hiipi päivän säde kultasiipi, juuri aikoi lentää estää sen. Kun menninkäinen pieni näki vastaan tulevan, se juuri oli noussut luolastaan. Kas menninkäinen ennen päivän laskua ei voi milloinkaan olla päällä maan. Katselivat toisiansa menninkäinen rinnassansa, tunsi kuumaa leiskuntaa. Sanoi, poltat silmiäni, mut en ole eläissäni nähnyt mitään yhä ihanaa. Ei haittaa, vaikka loistesi mun sokeaksissa, on pimeässä hyvä asustaa. Käy kanssani, niin kotiluolan näytän sulle tien ja sinut armakseni vien. Säde vastas peikko kulta, pimeys viepi hengen multa, enkä toivo kuolemaa. Pois mun täytyy heti mennä, ellen kohta valon lennä, niin en hetkeäkään elä saa. Niin lähti kaunis päivän säde, mutta vieläkin, kun menninkäinen öisin tallustaa. Hän mietti, miksi toinen täällä valon lapsi on, ja toinen yötä rakastaa.